Kiitoksia. Mahtava yllätys ja kyllä tästä ainakin ilmapiiri paranee, koska tämä on paras palkinto henkilökunnalle kovasta työstä. Ja mitä johtajan vaikutukseen ilmapiiriin tulee, niin kyllä varmaan se ilmapiirin luominen on yksi tärkeimpiä johtamisen tekijöitä, että porukka jaksaa painaa, kun on hyvä ilmapiiri ja jaksetaan nauraa vaikeissakin ja kiireellisissä tilanteissa. Meillä on todella sitoutunut porukka, vaikka määräaikaisia ja lomautuksia, kenttähenkilökunta tietysti, niin kuin kaikilla muillakin kentillä, niin valtaosa. Silti kaikki tulee joka kevät takaisin hyvällä mielellä, aina antaa kaikkensa, tekee pitkää päivää ja uhrautuu. Ja kyllä se sellainen yhteenkuuluvaisuus ja yhteenhitsautuminen, niin ei siitä voi tulla huonoa lopputulosta. Entäs tuo kentän kauneus, miten se vaikuttaa tähän ilmapiiriin ja mitä siitä sanoisit noin ihmisille, jotka ei ole teillä pelannut? No varmasti se pelaajille ja osakkaille, jäsenille ja vieraille niin on se yksi suurimmista kriteereistä, koska se Saimaa ja kaikki se maisema niin rentouttaa ja saa hyvälle mielelle. Mutta musta tuntuu, että meidän henkilökunnan kesken, niin vaikka me oltaisiin mottimme tässä, niin meillä olisi ihan yhtä hyvä fiilis tehdä sitä hommaa. Mutta varmasti pelaajille, niin kyllä se maisema niin on ihan ykkösvaltti.